Mitä meillä sattuu? Ja kyllä se jokainen mokaa. Sitä oppii sen kautta, että laittaa sormet pistolasi ja katsoo, miltä se tuntuu. Ja sen jälkeen sitä ei enää tee. Valitettavaa, että se on sattunut. Vekka, mä en ole ensimmäinen esiintyvä taiteilija, joka on ollut päihtyväinen lavalla. Mun mielestä sanotaan, että se on mitali, jonka mä kannan ylpeydellä.